Ja tässä on sen verran vielä tahtoisin mainita, ennen kuin pääsin tässä katsomaan tätä videota, että me oltiin tuossa tuolla Vantaan F-musiikissa, tuossa näkyy missä se sijaitsee, ja tämä ei ole tosiaan mikään on maksettu mainossisältö, ja tultiin ihan hyvää hyvittämme tänne tekemään teille video, missä me näytetään, että miten me sotaan Roppen kanssa soittaa, ja iso kiitos Roppelle, kun oli tässä videossa mukana, ja kaikkea ihmisiä vielä tilaamassa Roppen kanava, onnea vielä 60 000 tilaajasta Roppeen. Ei mitään, mä päästän tätä katsomaan tätä videoa, nauttikaa. Moni on kysynyt, että miten mä oon oppinut soittamaan tätä ja etenkin milloin tulee jotain IRL-videota tänne YouTuben puolelle. Nyt mä ajattelin ottaa sen ja samalla mä ajattelin kertoa vähän niin kuin mun soittohistoriasta, että miten mä oon oppinut soittamaan pianoa ja kuinka makeeta ja kuinka helppoa se voi olla. Mennään videoon. Tosiaan me ollaan nyt Vantaa F-musiikissa ja täältä löytyy kaikenlaista eri soittajille. Täältä löytyy vähän pianoja, digitaalipianoja ja kaikenlaisia shakereita, vähän kaikkea. Huiluja. Vähän kaikenlaista jokaiselle soittajalle, että jos haluatte tulla katselemaan vähän soittimia teille, niin Vantaa musiikista ainakin löytyy. Kuulihan. Ha, pitäis kostaa. 40. What? What the f***? Tosi monilta varmaan tietää tämän biisin nimen, mikä tulee seuraavaksi. Ja mä haluaisin sen verran mainita tästä kyseisestä kappaleesta, että tää on mun ensimmäinen kappale, minkä mä ikinä opin soittamaan pianolla. Ja tää kaikki lähti 7-luokalla, mitä mä nyt ikinä käytävällä kerkäsin. Siellä on semmonen niin sanottu julkinen piano, mitä mä kerkäsin aina soitella siellä joka välituntisen. Ja sit mä päätin opetella YouTuben kautta tämän kappaleen. Ja sit mä vein tänne kanssa ekassa kevätjuhlissa korjaa. Ja tosiaan vielä sen verran, laittakaa ihmeessä kommentteihin, mikä tämän biisin nimi on ja mikä on seuraavienkin biisin nimet. Mut saatte eka arvata, mikä on tämän biisin nimi. Tässä tulee pientä pätkää. Semmonen oli. River flows in you. Yeah. My Yurima. Thank you.
Titanic. Joo, se oli tosiaan mun tämmönen ensimmäinen niin sanottu IRL My Day. Tämmösiä voi tulla lisää, jos haluatte ehkä. Mut ei siinä. Kiitos CF-musiikille, että mahdollisti tämmösen, että me päästiin sinne kuvailemaan vähän ja näin. Tää ei oo mikään yhteistyö tosiaan, että ihan ilmasta mainontaa halutaan antaa heille. Ja ei mitään. Kiva Politrope mun kanssa siellä näin pois päin soittelemassa. Mut ei, me nähdään seuraavassa videossa. Moro!